Nyt olisi tarkoitus syödä tässä lihamakaronilaatikkoa, jonka tein tuossa pari tuntia sitten. Ja tää on helppo ruoka ja edullinen ruoka. Ja tein tän tällä kertaa ton munamaidon asemasta niin silleen, että kananmunat sekoitin tuohon lihaliemeen. Ja mun mielestä tulee paljon maukkaampi tästä makaronilaatikosta tälleen. Jotenkin semmonen lisää lihan maku siinä ilmenee. Ja useasti ohjeessa sanotaan, että laita 400 grammaa jauhelihaa, mutta mä tykkään, että siinä on sitä jauhelihaa ihan kunnolla, niin mäpä laitoin 600 grammaa. Ostin semmoisen vähän isomman paketin ja sitten vaan pannulla ruskisti ja se oli tosissaan tämmöistä vähärasvasta versiota ja sekin on musta parempi. Ensinnäkin terveellisempi, mutta myös mun mielestä rakenteeltaan paljon laadukkaampaa. Laadukkaampaa se lihaa. Ja sitten noin. Makaronit kiehumaan ja vähän suolaa ja pippuria sinne ja sitten tosissaan ne sinne vuokaa ja siihen sitten se lihaliemi sekaan, jossa on kananmunat ja uunissa tunnin ajan. Ja sen jälkeen sitten mä aina laitan tietysti juustoa makaronilaatikkoon ja mun mielestä paras on mozzarella juusto. Sitä sitten siinä päällä. Unohtui tuo salaattipuoli ostaa kaupasta, mutta onneksi mulla on aina suolakurkkua, niin käyköön se nyt sitten salaatin asemasta, niin nyt olisi tarkoitus alkaa kohta syömään. Tuo ääni, mikä tuolla taustalla kuuluu, niin se tulee siitä, kun astianpesukone on päällä. Mutta ei se mitään. Nyt pitää sitten alkaa syömään.